Tero Pitkämäki ja olympiavoittaja Tuomas Röhler olivat Kuortaneen Olympic Training Centerissä järjestetyn kansainvälisen keihäskonferenssin kuumimmat nimet. Kumpikin kertoi valmentajiensa kanssa omasta harjoittelustaan ja niissä oli myös melkoisia eroja. Pitkämäen harjoittelussa yhä tärkeämpään rooliin on noussut treenien jaksotus ja lepo. Kovien harjoitusten jälkeen levon merkitys on ikävuosien mukana kasvanut. Vaikka Pitkämäki on kokenut heittäjä, imee hän innolla oppia muilta keihäshuipuilta. Kyllä tämä on meille heittäjille tärkeä juttu, että vaikka mä monta kertaa olen osallistunut, niin joka kerta sitä uutta tulee. Ja ajan hermolla täytyy olla. Täällä on viime vuoden olympiavoittaja miesten keihässä, että tosi tarkasti seuraa hänen esitystä, että mitä kaveri tekee. Ja koitan poimia sieltä itselle juttuja, jos jotakin löytyy. Että kyllä se aina se tuore juttu on kova sana harjoittelussa. Niin täällä on oikeastaan enemmän osannut teidän ulkomailta kuin Suomesta. Oliko se yllätys? No se on vähän harmillinen juttu ja ollut aika yleinen ilmiö näissä seminaareissa, että ulkolaisia kiinnostaa suomalaisia enemmän tämä juttu. Et en tiedä mistä johtuu, että mielellään näkisi kyllä nuoria suomalaisheittäjiä täällä enemmänkin, että kyllä heillä olisi opittava. Tero tähyää jälleen ensi kaudella MM-mitaleille. Hänellähän on jo kahden suora perättäisistä kisoista Moskovasta ja Pekingistä. Kultaa tuli jo vuonna 2007 Osakassa. Kyllä ne kovat on niin kuin muinakin vuosina. Että jos tässä terveenä säilyy, niin paluu takaisin sille 2015 vuoden tasolle. Pitäisi olla hyvinkin realistista, että sillä sitten taistellaan jo MM-mitaleista, jos sille tasolle pääsee. Ja kuumottaa vielä se 90 raja. No joo, ei se mikään pakkomiele ole, mutta kyllä siihen mahdollisuuksia vielä on.